Vaasasta 120 kilometriä pohjoiseen sijaitsee kaupunki, johon on mennyt eniten päävoittoja Keski-Pohjanmaalla, Kokkola, Karleby, jonne on osunut yli 30 loton päävoittoa. Kokkolasta 55 kilometriä Kaakkoon sijaitsee puolestaan muun muassa Esko Ahon ja Juha Sipilän Veteli, ja sinne on mennyt maakunnassa eniten päävoittoja suhteessa väkilukuun. Veteli on myös tunnettu Kemoran moottoriradasta. Kulttuurisesti vireä ja pelimanniperinteistään tunnettu kunta Kaustinen on päävoittojen yhteenlasketun euromäärän mukaan väkilukuun suhteutettuna Keski-Pohjanmaan onnekkain kunta. Kaustislainen viulun soitto hyväksyttiin Unescon aineettoman kulttuuriperinnön luetteloon vuonna 2021.